Tällä viikolla mä oon monena aamuna herännyt todella kummallisiin tunnelmiin, ja tää perjantai-aamu ei ollut poikkeus. Nimittäin torstain ja perjantain välisenä yönä tätä Uuden-Seelannin aikaa, niin julkistettiin Yhdysvaltain inflaatioluvut, ja aamulla kun mä heräsin, niin pörssi oli ihan hirveässä nousussa. Nasdaq oli nimittäin yli 6% nousussa siinä kohtaa, samalla nähtiin yli 5% nousua S&P 500-indeksissä, ja monet mun seuraamat osakkeet oli yli 10% nousussa. Ja niin kuin mä sanoin, niin tää nousu liittyy USA:n inflaatiolukuihin, ja meillä on vihdoin hyviä uutisia. Eli tosiaan toi headline-luku, eli se mitä kaikki odotti, oli 7,7%, mikä on ihan sairaan hyvä luku. Mä tein maanantaina video, missä mä kerroin, että odotus oli siellä 8% paikkeilla, osa odotti 7,9% ja osa odotti 8,1%, eli todellakaan odotuksissa ei ollut se, että me mentäis reippaasti sen 8% alapuolelle. Ja tämän lisäksi pohjainflaatio, mistä mä myös puhuin maanantaina, oli reippaassa laskussa ja vuoden takaisin verrattuna luku oli 6,3%, kun odotus oli, että se olisi ollut 6,5%, eli siinäkin nähtiin hyvää laskua. Ja se on tosi tärkeää, että me nähdään sitä laskua nyt näissä molemmissa, koska jos toi koko inflaatioluku tulisi pikkuhiljaa vaan alaspäin, mutta toi pohjainflaatio esimerkiksi ei tulisi alaspäin, niin se viittaisi siihen, että Fed ei voisi lähteä vielä löysentämään, koska se pohjainflaatio on kuitenkin tärkeä osa tätä inflaatiolukua. Mutta nyt me nähtiin laskua näissä molemmissa, ja tosiaan markkina lähti aikamoiseen nousuun. Ennen kuin käydään tarkemmin nuo luvut läpi, niin pyydän, että pistä kanava tilaukseen tuosta alhaalta, jos sä tykkäät tämän kaltaisesta sisällöstä, sekä jos sä haluat tukea mun sisältöä, niin käy kurkkaamassa tuolla descriptionista erilaiset yhteistyölinkit. Siellä on muun muassa ilmainen osakeluvassa, joka voi olla jopa 100 € arvoinen. Sieltä löytyy 45 päivän ilmainen kokeilujakso Nextorin palveluun sekä tietenkin yli 50% alennus Seeking Alpha -palvelun vuositilauksesta. Jenkeissä päivä päättyi siihen, että S&P 500 oli 5,5% plussalla, Nasdaq-indeksi oli 7,5% plussalla. Mä en tiedä, onko mä ikinä nähnyt näin korkeat lukuja Nasdaqissa. Ilmeisesti vuoden 2020 siinä romahduksen ympärillä on viimeksi nähty tämmöisiä päivänousuja, mutta silloin mä en ole kauhean tarkasti seurannut pörssin meininkiä. Samalla nähtiin Teslan osakkeessa 7,4% nousua, Meta ja Coinbase tuli molemmat yli 10% ylöspäin, ja jopa Apple tuli 9% ylöspäin. Ja jos miettii, että kuin iso Apple on ja kuinka iso toi 9% nousu on dollareissa niiden markkina-arvossa, niin se on tyyli enemmän mitä Metan, Coinbasein ja Googlen nousut oli yhteensä. Eli 9% Applessa on tosi iso homma. Ja se varmasti nosti tota Nasdaqia ja S&P 500 myös aika mukavasti ylöspäin. Tämän lisäksi mukavaa nousua nähtiin myös kryptovaluutoissa, missä Bitcoin on nyt 17 500 ja Ether noin $1,300. Nämä lukemat on alempia kuin missä ollaan oltu viime viikot, koska no, varmasti kaikki kryptovaluuttoja seuraavat tietää, että tällä viikolla nähtiin FTX:n romahdus, mistä mä oon muuten tehnyt kattavan videon tänne kanavalle, kurkkaa se tosta, tai tämän videon lopusta, jos kiinnostaa, ja ilman tätä FTX-hommaa me oltais varmasti reippaasti ylempänä näiden kanssa, mutta nyt tilanne on kryptovaluutoissa aika epävarma, koska tää ei ole vielä selvinnyt tää homma, niin mä en odota, että me tullaan näkemään hirveitä nousuja tuolla kryptovaluuttamarkkinan puolella, ennen kuin me saadaan selkeyttä tähän FTX- ja Alameda Research-hommaan. Mutta tosiaan, tää inflaatioluku sai siis todella rajun nousun käyntiin, ja monet jopa sanoi, että tämä on ihan selkeästi nyt yliostetulla alueella, eli me ollaan siis noustu niin nopeasti, että voidaan nähdä pientä pullbackia tässä tulevina päivinä tai ensi viikolla, ja en mä lähde väittämään vastaan, tämä oli tosi iso nousu, mua ei yllättäisi, jos me nähdään pientä cooldownia tuolla markkinalla, mutta mua ei kuitenkaan yllätä lainkaan se, että jos me nyt nähdään, että nousu jatkuu kohti sitä seuraavaa inflaatiolukemaa. Eli niin kuin mä oon tänä vuonna aiemmin jokaisessa tämmöisessä inflaatiovideossa tuonut esiin, niin se, että me saadaan yksi hyvä inflaatioluku, niin se ei vielä riitä siihen, että me nähdään selkeää muutosta Fedissä. Me muutenkin oltiin odottamassa, että joulukuussa Fed pienentää niitä nostoja, ja nyt oikeastaan katse onkin siinä, että miten paljon ne tulee jatkamaan niitä nostoja joulukuun jälkeen. Ja siihen sitten taas vaikuttaa vahvasti se, että miten inflaatio jatkaa tästä eteenpäin. Eli seuraava katse on nyt siellä joulukuussa tulevissa inflaatioluvuissa. Ja toinen juttu, mitä odotetaan myös, on joulukuussa saatavat työmarkkinaluvut. Ja tästä mä tein myös shortin tänne kanavalle, missä mä keskustelin siitä, että nyt kun on saatu näitä isoja irtisanomisia, niin tää voi oikeasti olla tosi hyvä juttu sen kannalta, että mitä Fed tulee tekemään. Koska nyt on julkistettu muun muassa, että Meta eli Facebook irtisanoo 11 000 työntekijää, Twitter on irtisanonut yli puolet omista työntekijöistään. Ja samaan aikaan nähdään myös Applella ja Amazonilla
palkkausten keskeyttämistä, ja tänään myös Coinbase ilmoitti, että lisää irtisanomisia on tapahtumassa. Eli vaikka inflaatio tuli nyt reippaasti alaspäin, ja inflaation lasku oli myös laaja-alaista, siellä nähtiin tosi laajalti laskuja eri paikoissa, niin silti meidän tarvii nyt odottaa, että me saadaan tulevaa inflaatiodataa, että me voidaan olla varmoja siitä, että inflaation huippu oikeasti on takanapäin. Mutta semmoinen yksi juttu, mikä oli tosi positiivinen tästä inflaatiolukemasta, niin on se, että asuminen, eli siis vuokrat, on yksi isoimmista asioista, mikä pitää tätä inflaatiota ylhäällä. Ja se, minkä takia tämä on hyvä homma, että ilmeisesti nämä vuokrat painaa jopa noin puolet tästä koko inflaatioluvusta, niin se johtuu siitä, että näitä vuokria seurataan sillä tavalla, että ne tulee tosi paljon jäljessä siitä, mitä markkinalla oikeasti tapahtuu. Ja tällä hetkellä me ollaan nähty Jenkeissä jo sitä, että vuokrat on lähtenyt tulemaan alaspäin, asuntojen hinnat on lähtenyt tulemaan reippaasti alaspäin. Ja tämä tulee näkymään myös tuolla inflaatiodatassa, mutta se tulee viiveellä. Ja koska sen paino on tuossa inflaatiossa niin iso, niin sitten kun se tulee näkymään siinä inflaatiossa, niin inflaatio myös tulee tulemaan alaspäin. Ja tämä on myös semmoinen asia, mitä Fed ja Jerome Powell toi esiin viime kokouksessa, että he ymmärtää sen, että siellä on tämmöisiä juttuja, mitkä tulee viiveellä, ja ne tietää siis, että niiden toimilla on voinut olla vaikutusta, mutta se ei vielä näy, koska ne laskentatavat on, no suoraan sanottuna, typeriä ainakin tämän vuokran kanssa. Mutta se, mikä on hyvä muistaa, on se, että vaikka me nyt odotetaan varmistusta sille, että tämä homma on nyt oikeasti takanapäin, siis se pahin inflaatio. Se ei meinaa sitä, etteikö markkina voisi nousta jo ennakoivasti, koska markkina katsoo aina eteenpäin. Markkina ei ikinä ole sillä tavalla, että tässä kohtaa tilanne on tämä, niin nyt meidän pitäisi olla tässä hinnassa, vaan katsotaan sitä, että jos Fed nyt nostaa 0,5% ensi kuussa, niin mitä tapahtuu sen jälkeen? Ja markkina nyt miettii sitä sen jälkeen tapahtuvaa hetkeä, ja se, minkä takia mä tuon tämän esiin, on, että markkinan ajoittaminen on tosi vaikeaa, ellei jopa ihan täysin mahdotonta, minkä takia mä itse harrastan säännöllistä sijoittamista. Mä laitan vähintään kuukausittain sijoituksiin rahaa, mutta usein jopa pari kertaa kuukaudessa, koska ajallinen hajauttaminen on tilastojen mukaan ollut todella järkevä tapa sijoittaa. Ja miettikää, jos esimerkiksi te nyt olisitte vielä ulkopuolella markkinalta ja odottaisitte, että me saadaan selkeä merkki siitä, että pohja on nyt nähty ja nyt voidaan lähteä nousemaan, niin te olisitte esimerkiksi missannut tämmöisen päivän, milloin S&P 500 nousi 5,5% ja Nasdaq 7,5%. Ja usein ne parhaimmat nousupäivät nähdäänkin niiden pahimpien laskupäivien ympärillä, ja sen ympärillä esimerkiksi me ollaan lähellä pohjaa. Mä en todellakaan tiedä, että ollaanko me nyt lähellä pohjaa. Me voidaan ihan hyvin saada joulukuussa huoneen lukemia tai tammikuussa huoneen lukemia ja lähteä uudestaan laskuun, mutta mulla itselläni on paljon turvallisempi olo olla siellä markkinalla ja tehdä sitä ajallista hajauttamista ja tehdä muutenkin hajauttamista, että ei sijoita vaan yhteen tai kahteen yritykseen, vaan sijoittaa laajasti erilaisiin firmoihin ja indekseihin, koska historiallisesti se on ollut järkevin vaihtoehto, eli pysyä markkinalla, ei pyrkiä ajoittamaan sitä markkinaa, vaan pyrkii maksimoimaan sen oman ajan siellä markkinalla. Mutta tosiaan hyviä uutisia inflaatiosta, älkää ihmetelkö, jos seuraavina viikkoina nähdään paljon vihreää omissa sijoitussalkuissa, ja en olisi myös ihmeessäni, jos se volatiilisuus näkyisi muulla tavalla nyt, kun me ollaan nähty näin raju nousupäivä. Mutta jäädään seurailemaan tilannetta, tää oli positiivinen viikonlopun aloitus, pistäkää alhaalta kanavatilaukseen ja käy nappaamassa se ilmainen osake tuolla descriptionista, ja me nähdään ensi videossa, tyypit.